jääjuhlat siellä oli ja niistä ei paljon muista, kun peli summeri soi, niin ne on aika nopeasti. Tavallaan semmoista ei muista. Sitten mentiin semmoiseen peli pelipuukoppi, koska meidän oikea puukoppi oli parista metriä siellä toisen harkkaalin puolella, niin siinä oli ekat juhlat vähän niin kuin päästiin ekan kerran osa joukkueesta, tietenkin osa oli mediassa. Itse asiassa siinä se alkoi iskeä oikeasti, kun käveltiin sinne se muutama sata metriä. Sitten siinä oli perheitä ja kavereita siinä matkan varrella. Ja ja suomalaisiin muutenkin, ketä oli sinne alas päässyt, niin alkoi tajua. Ja sitten päästiin sinne meidän kotiin, missä oltiin se pari viikkoa oltu, mikä oli meidän se oikea puukoppi, mikä saatiin pitää. Niin siellä sitten ekan kerran koko joukkue oli yhdessä ja coachit ja Staffi, niin niin, niin sit iski oikeasti se voitto, ja mitä oltiin tehty, ja alettiin niin kuin kelaa, ettei hitsi olla voitettu.